Hollantilainen letti 5 osiolla on aika simppeli tehdä, kun sen osaa, mutta alkuun voi mennä pien hetki opetteluun. Ehkä paras vinkki on, että älä käytä peiliä, vaan ala semmoista näppituntumaa harjoittelemaan. Tähän tarvit koko kättä tekemiseen ja se alkaa niin, että jaat sen tukan 5 osioon. Ja sitten otat ensimmäisen osion toiseen käteen, nimettömällä lähet toisen osion ali ja kolmannen yli. Keskisormi nimettömän viereen, etusormella ali ja yli. Näin. Ja viimeinen osio menee peukalon väliin. Sitten laitetaan lisäys. Lisäys tulee aina etusormen ja keskisormen väliin. Ja sitten lähdetään taas tekemään nimettömällä ali ja yli. Keskisormi nimettömän viereen, etusormella ali ja yli. Ja peukalon viereen tulee toi viimeinen. Lisäys tulee taas etusormen ja keskisormen väliin.